No, me on keskusteltu tänään tästä velkasaneerauksesta ja niin kuin olette kuullut, niin siitä on erilaisia näkökohtia. Enkä väitä, että Euroopan vasemmiston piirissä nyt olisi 100-prosenttinen yksimielisyys asiasta, mutta kuitenkin yhteisissä kannanotoissa on selvästi otettu se kanta, että Kreikan ja muiden pahoissa vaikeuksissa olevien maiden velat on järjesteltävä uudelleen. Tarvitaan velkasaneeraus. Mutta sitten miten se tehdään, niin se on aika haastava kysymys ja siihen tuskin niin kuin on vielä ihan viimeisiä malleja tarjottu. Mutta joka tapauksessa idea on ollut se, että tätä velkojen kokonaisuutta on syytä katsella eriytyneeksi. Ja nyt ennen muuta pitää niin kuin leikata niitä velkoja, joita yksityiset pankit ja suursijoittajat on olleet junailemassa, eli kaataa niitä tappioita velkasaneerauksesta sinne, minne se kuuluu. Ja toisaalta tekemällä tällaista kokonaisvaltaisempaa järjestelyä, jossa muun muassa tarvitaan sitä pankkivallan uudelleenjärjestelyä myöskin, niin voidaan ottaa huomioon se, että vaikkapa Kreikan kaltaisessa maassa, niin myöskin julkiset eläkerahastot ovat ostaneet aikoinaan valtion obligaatioita ja vastaavia valtion velkakirjoja. Eli täytyy löytää tapa, jolla ei leikata ihmisten eläkerahoja, julkisia eläkerahoja samalla kun velkasaneerauksella leikataan sitten näitä velkoja ja laitetaan siitä lasku niille, joille se kuuluu. Ja jos sitten käy niin, että joissakin maissa tästä aiheutuu joillekuille pankeille sellaisia tappioita, joista ne ei selviä, niin ilman pääomittamista niin Euroopan vasemmiston lähtökohtana on ollut se, että mitään ei veronmaksajien rahoja pidä pankeille antaa, vaan sitten on kysymys siitä, että pankit siirretään yhteiskunnalliseen omistukseen tai niiden osakkeita saadaan vastaavalla tavalla valtioiden haltuun kuin mitä tässä rahaa liikkuu. Mutta tämä on kokonaisuus, jossa tämä velkojen uudelleenjärjestely, niiden tappioiden ja riskien kohdentaminen sinne, minne se kuuluu, ja pankkijärjestelmän demokraattinen kontrolli on niin kuin toisiinsa välttämättä liittyviä tekijöitä. Tähän velkaongelmaan liittyy myöskin vaatimus irrottaa valtioiden ja kuntien lainanotto yksityisten rahoitusmarkkinoiden kuristusotteesta. Ja tässä tarvitaan tietysti rahoitusmarkkinoiden sääntelyä, mutta se ei riitä. Eli myös tästä lähtökohdasta Euroopan vasemmisto on lähtenyt siitä, että ne pankit, jotka nyt pyrkivät hyötymään velkakriisillä, pitää ottaa yhteiskunnan omistuksen ja alistaa demokraattiseen ohjaukseen. Eli tämä on vaihtoehto myöskin sille, että mitä nyt tapahtuu, jossa näiden yksityisten pankkien velkakirjoja siirretään valtioiden ja Euroopan unionin yhteiselle vastuulle. Ja täällä aikaisemmin puhuttiin Islannista, niin ehkä yksi lisänäkökohta tähän Islantiin kannattaa vielä mainita. Islannissahan kansanäänestyksellä kieltäydyttiin siitä, että valtiolle siirretään näiden yksityisten pankkien sun muiden aikaansaamat valtavat velat tai niiden velat. No se on kansainvälisessä oikeudessa ymmärtääkseni vieläkin riidan alla, mutta islantilaiset ei ole tähän mennessä siis suostunut ottamaan itselleen maksettavaksi näiden suurten pankkien ja suursijoittajien velkoja. Eli tämä on iso kysymys ja tietysti mitä suurimmassa määrin poliittinen. Euroopan keskuspankilla, pankille ATTAC, niin kuin Marissa kertoi, on esittänyt mahdollisuutta antaa valtioille lainoja. Ja kyllä tämä ajatus on myöskin Euroopan
vasemmiston kannanotoissa, eli ajatus siitä, että Euroopan keskuspankki voisi antaa edullisia lainoja valtioiden yleishyödyllisiin investointeihin, kuten vaikkapa joukkoliikenne tai ympäristö tai koulutus, koulutuksen alaan liittyvät investoinnit. Ja tähän vaatimukseen meidän kannanotoissa on liittynyt aina kysymys Euroopan keskuspankin hallinnon demokratisoimisesta tai sen alistamisesta demokraattiseen ohjaukseen. No, Olli mainitsi äsken, että on muitakin asioita, kuten nämä työeläkerahastot Suomessa, joiden varoja voidaan sitten käyttää muuhunkin kuin pelkästään nyt niiden tuottoja käytetään näihin eläkkeiden maksuihin. Ainakin jossakin määrin. No, sellainen kysymys, joka aika paljon on tänään keskusteluttanut meitä ja joka on keskusteluttanut eurooppalaisia kommunistisia ja vasemmistolaisia puolueita, on kysymys siitä, että millä tavalla suhtaudutaan niihin ratkaisuihin, joita nyt Euroopan unionissa tehdään tai on tehty, joissa ei ole kysymys siis pelkästään siitä, miten annetaan vakuuksia tai ei anneta tai miten lainoja järjestellään, vaan myöskin siitä, että uudelleen jaetaan valtaa Euroopassa. Eli luodaan uudenlaisia päätöksenteon rakenteita ja ennen muuta luodaan rakenteita, jotka ei ole minkäänlaisessa demokraattisessa kontrollissa, joihin äänestäjillä ei ole mitään suoraa vaikutusmahdollisuutta tai edes parlamentteja. Ja Suomenkin hallitus on ollut mukana hyväksymässä Euro Plus-paketin aikaisemmin ja nytten kesällä tämän uuden lain six-packin, jolla Euroopan unionista tehdään autoritaarista liittovaltiota. Ja sitä tehdään sen takia, että tämä koveneva uusliberalistinen linja voitaisiin ajaa läpi, koska kaikki näkee, että kansalaisten enemmistö ei sitä hyväksy ja että parlamenteillakin on vaikeuksia eri maissa mennä sellaisia päätöksiä tekemään. Ja nyt näillä uusilla sopimuksilla ja laeilla on EU-komissiolle jo annettu valta esimerkiksi puuttua jäsenmaiden budjettiin. Ja väitän, että tämän kaltainen hyvin epädemokraattinen kehitys, joka EU:ssa on voimistunut, on omiaan luomaan kasvualustaa nationalismille, erityyppisille äärioikeistolaisille ja myös rasistisille liikkeille. Ja tätä linjan kovuutta ehkä kuvaa se, että vaikka vielä ei ole nähty varmastikaan kaikkea, mikä pöytälaatikossa on suunniteltu, niin meillä on jo tilanne, jossa esimerkiksi uusimmassa Kreikalle esitetyssä tämmöisessä kriisipaketissa Euroopan unioni, Euroopan keskuspankki ja IMF edellyttivät, että siihen sisältyy ammattiliittojen sopimusoikeuden kumoaminen 3 vuodeksi, jonka tämä uusin paketti tavallaan leikkausohjelmineen ja muiden poikkeussäädöksineen kattaa. Ja semmoinen Kreikan parlamentille esitettiin ja semmoisen Kreikan poliittinen elitti hyväksi. Italiassa on vähän vaatimattomammin samantapainen hanke menossa eteenpäin, että ammattiliitoilta viedään ikään kuin valtakunnallista sopimusoikeutta. Vedoten siihen, että on tämä näkemys. Eli me puhutaan hyvin vakavista asioista demokratian ja työväenliikkeen toimintaoikeuksien kannalta ja voi kysyä, että kenelle onkaan Suomen hallituksen sosiaalidemokraattiset ja vasemmistoliittolaiset ministerit nyt solidaarisia. Suomen hallitus on yksi, joka on ollut näitä vaatimuksia esittämässä.